Terve! Olen Eukrean uusi puheenjohtaja Riku Ryynänen ja esittelen samalla vastikään valitun uuden hallituksen. Lisäkseni siinä ovat varapuheenjohtajana Taru Perälä ja muina hallituksen jäseninä Johanna Mattila, joka palaa toimintaamme. Kari Toiviainen, joka jatkaa hallituksessa, samoin kuten Jasmin Riikiniemi, jolta perin puheenjohtajan paikan. Me Eukreassa odotamme jo innolla ja inklusiivisesti tulevia kulttuurikentän tapahtumia ja kaikkia käänteitä, jota tällä hallituskaudella 24-25 tulee varmasti tapahtumaan. Joten pysyhän mukana seuraamassa toimintaa ja tapahtumia sekä liityt jäseneksi tietysti.